Joo, pitää tähän alkuun varoittaa, että tämä on tämmöinen tosi sekalainen video, että materiaaleja tuli aika heikosti ja näin, mutta kyllä mä tästä kuitenkin videon saan tehtyä, että tehtyä, mutta pitää kuitenkin vittu, kun se puhelin nyt pärisee, niin tää kuitenkin ensi video sitten panostaa vähän enempi ottaa se GoPro mukaan, että ja kuvata sillä, kun siinä on vähän paljon parempi laatu kuin tässä kännykässä, niin kuvata sitten sillä ja panostaa vähän enempi, mutta en tiedä. Toivottavasti tykkäätte, kun eskortti nyt jatkuu. Niin, nyt on eskortti täällä tallissa, niin pitäisi tuo kone nostaa pois, ensin varmaan konepelti ja tämä pois, niin tulee vähän tilaa tuonne ja tietenkin unohtui tuo GoPro kotiimpia tällä kännykällä kuvata, mutta on nyt uusi kännykkä, niin näkee nyt minkä nää laatu tässä, mutta joo. Joo, niin nyt laturi pois, niin saa työskentelytilaa ja imusarja pois, saa lisää tilaa, kun se on tuolla imusarja alla se koneen kiinni, ja sitten varmaan tämä jarrusylinteri pois ja syyläri pois ja näin, niin saa vähän tilaa ruuvata ja sitten ei tiedä, sitten ei varmaan enää ole paljon. No niin, nyt on konehuoneeseen tehty aika paljon jo tilaa, että nyt pitää nyt autoa nostaa keulaa ylemmästä, saan tuo vaihelaatikosta tuo kiinnikepalkki irti ja samalla myös kartaani irti, niin sitten ei oikeastaan muuta kuin tuolta tuo sitten irti, sitten voi hakea melkein moottorin nostimeen ja nostaa tekniikka pois. No niin, nyt ollaan taas vähän edistetty, sillä nyt ruuvataan kytkinvajeria irti, että enää ei ole muuta kuin niin, ja vaihekeppikin saatiin irti, siinä oli vähän semmonen härdellisen kanssa, että tuohon se tulee, sillä oli semmonen, tossa oli kierre ja se piti pyörittää, nyt aivan heti sitä hoksattu, mutta se on nyt irti, että enää tuo kytkinvajeri ja mittarivajeri irti ja se nyt menee, missä se nyt menikään, mä nyt, se meni jossain tuolla, no aivan sama, niin sit sieltä semmonen yksi, sit se vaihelaatikko on kiinni, kes on neljällä pultilla ja täältä nää kaksi koneen korvaa irti, niin sit saa kohta ruveta hakemaan moottorin ostinta ja nostamaan koneen pois. No niin, nyt sieltä on kaikki irti, ettei muuta kuin vaan nostaa kone pois, että en tiedä, tästä tulee varmaan vähän lyhkänen moottoriirrotusvideo, en tiedä sitten, mutta joku ei ole aina jaksanut tässä kuvailla, mutta tai ei ole aina hoksinut ottaa kameraa käteen, mutta ei se ole kuin kone pois nyt. No siinä olisi nyt moottori irrotettu, että joo, pikkasen tuli laatikosta öljyä, mutta joo, tässä olisi tämä 1.6 OHC-moottori Escortin kone, että siinä on öljypohja joskus vähän hakattu ruttuun, että se on mennyt tuonne Escortin koppaan, mutta joo, tässä on tämmönen video, mitä monet on ottanut, että milloin Escortti jatkuu, nyt se jatkuu ja jatkuu sillä, että nostettiin kaverin kanssa tekniikka pois, että tämä oli varmaan ehkä vähän lyhyempi video, mitä yleensä nämä Escortti-videot, mutta kuitenkin nyt pitkästä aikaa pääsi, tai alettiin jotakin tekemään, että mä en tiedä, milloin tulee jatkosta tuo koppa, nyt työnnetään pihalle, että tulee taas tallin tilaa, mutta mä varmaan keskityn vähän tähän moottorin, käyn sitä läpi ja vähän maalailen ja laitan tuohon tässä korissa vielä paljon tekemistä, mutta en mä tiedä, mä varmaan päätän tämän videon tähän, ellei tässä nyt enää tuu muuta, mutta se on sitten ensi video, moro. Se olisi vaiheen laatikon irrotus, kun täällä on tuo kytkin ruostunut kiinni, että tää nyt on vähän tyhmän näköistä, kun tässä on tää nostin, mutta se on lavan päällä, tässä on tää nostin tässä, mutta ei sitä oikein saanut paremmin, ihan se hyvä, että tää nostin tässä olla, niin pystyy vähän siirtämään tätä ja tuossa on tuo nostin sitten valmiina, että
Eikä tästä mihinkään pääse kippaamaan, että joo, sen voi sitten nostaa moottoria lavaa pois alta ja moottori takaisin autoon tai pukiin päälle sitten, mutta se on nyt näin, että se laatikon irrotus nyt seuraavaksi. Se on laatikko nyt irti, että siinä kauan on mennyt ja onneksi on kevyyt laatikkoja. Että tää kyllä näyttää vähän epäilyttävältä tää, missä tää moottori on, mutta se ei pääse siitä mihinkään keikahtaa, että se on, tää on tukevasti ja no tää nyt vähän heiluu, kun otin laatikon pois, niin pitää tukea se vähän paremmin. Tässä on tää nostin, jos silläkin voisi tukea sitä. Ja joo, mutta katsotaan mitä täällä. No painelaakeri. Se ei kyllä oikeastaan äänä yhtään. Tämä ja sitten katsotaanpas tämä kytkin. Siellä on paineasetelma. No. Ja levyä nyt ei oikein näy, että se joutaa purkaa tuosta, että joo. No joo, tässä olisi tämä ja tämä kytkin levy, että tämä on kyllä parhaat päivänsä nähnyt jo, että parhaat päivänsä nähnyt, että tämä on vaan kahtaa, paljonko tämmöiseen maksaa uusi kytkin, mutta ei ole kyllä, ei onneksi koolla pilattu, että joo. Noin päin tuosta, että jätetään se sitten noin päin. Joo, en tämän päivän tässä seuraavaksi katsotaan. Tämä on varmaan tämä vaihelaatikko pestä. Varmaan 30 vuoden liat tässä päällä. Mutta joo. Joo, mä nyt käytin tän venakopan auki, että näkee vähän missä kunnossa tää täällä. Tää on kyllä oikeesti, mä oon oikein yllätynyt, että tää on näin hyvässä kunnossa tää koneisto täällä, että tänne on kyllä öljy päässyt, se, mutta tätä käytettiin. Sitten on videokin YouTubessa, en muista mikä jakso, mutta tänne on kyllä öljy päässyt. On pikkasen jyrkät nokat, että on, tää pitäisi olla 302 asteinen nokka, että mun muistaakseni vakio on 156 asteinen, vai olisiko ollut niin vähän? Korjatkaa, jos oli väärässä, mutta kuitenkin muistaakseni 302 asteinen nokka. Joo. Joo, tää on tää jakopää remmi kyllä vähän huolestuttavan löysälle. No en tiedä, kyllä se voi olla, että se vielä kestäisi, jos sitä ei vähän kiristäisi, mutta kyllä se on parempi vaan uusla, että kyllä se kuitenkin on venynyt jo tää remmi ja sen verran haurastunut, että uusi vaan paikoilleen nyt kun on auki.